Hyvää huomenta, ihanat balleriinat. Olen Ollika ja minun ohjelmani sydämeltä sydämelle. Tervetuloa tanssijat, taitavat tanssijat, sanallinen ravintola ja liikuva ravintola. Hyvää makua kutsua sinua balleriinan aamupala. Ballerina nouse aamulla ja avaa suu ja sanoo omalla kielellä ihanat sanat. Olen päättänyt omassa elämässä. Pysyn aina onnellinen. Olen aina onnellinen. Päättäväisyys olla aina onnellinen. Se vain sinä voit päättää. Minä päätän joka päivä. Olen kuitenkin onnellinen. Sanomme yhdessä. Me päättämme joka päivä. Me olemme kuitenkin onnellisia. Olen onnellinen. Olen onnellinen. Näin voit puhua itselle heti aamulla. Tai silloin kun kävelet kouluun. Ja mieti sitä sanaa. Koska elämä on lahja. Tänä päivänä meille annettu ja se on lahja. Ja olimme onnellisia. Eikö murehtimme asioita? Ballerina käveli korkealla puolivarpaille heti aamulla ja ointa itseni ylös ja lapalu auki ja leuka ylös positiivisesti aina. Ja iloisena hän asettaa jalkoa asento numero 2 ja tekee grand plie 2. Grand plie 3 kertaa. Sitten laitat jalat numero 5. Numero 5. 5. teet noin 7 demi-plie tallesta tahti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Plie oli reipas, tarkka. Nouset ylös korkealla puolivarpaille ihan pakioille. Seisot 3 sekuntia. 1, 2, 3. Ota tuki pois ilman tukea. 1, 2, 3. Asetat jalkoasento numero 1. Teet 5 tepsliä hyppy. Ointa hyvin nilkat. 1, 2, 3, 4, 5. Sitten asetat jalat numero 4. Numero 4. Ja teet glissade. Käännyttä. Glissade eteen. Tuli gross derire. Glissade taaksepäin. Tuli gross devant. Muutama kerta teet noin 2 kertaa. Eteenpäin 2 kertaa. Taaksepäin. Ja sitten asetat jalat numero 2. Nouset korkealla puolivarpaille ja seisot 5 sekuntia. 1, 2, 3, 4, 5. Älä laskea. Jatkat korkealla puolivarpaille ja pysy aina koko aamu korkealla puolivarpaille. Silloin kun tulit koulusta kotiin. Muista, kokeilla koulun jälkeen kävellä korkealla puolivarpaille ja hymyile itselleen. Ja muista, vai sinä päätät, että olen onnellinen ja jälkiruoka. Jälkiruoka. Sanomme näin, parasta on vielä edessä. Parasta on vielä edessä. Teidän kanssasi oli Ollika nähdä. Moi!